kuin kiikkone, josku oli nousemas jo. Aika hyvä. Oi niin kuin vitsi. Tyhjä sen saakkeni tankki, et mä kattosin, et se tota... Et siihen ei tarvi vai... Komia Mertua, pysähty tohon noin. Kun se autos kysyy, mitä te siellä konttas pellon? Varmaan kumarretaan teitä, arvon herra! Niin. Hui! Painu helve. Toisen löysin. Ei saatana. Iani lähti. Marjatta. Sua rakastan. Vitu mulkku.